Voisit sä näyttää mun kanssa sellaista, niin kuin leikittäisi, että sä olisit vaikka Tauno Palo ja minä olisin Ansa Ikonen. Se on mahdottomuus, mutta otetaan sellainen asento ihan nopeasti. No niin. Minun pyörryttää! Hei, kerro, sulla on nyt keväällä tämmönen projekti siellä, tai sä näyttelet semmosessa kerjäläisoopperassa, mikä Kolmenpennin opera. Brechtin kirjoittama ja Kurt Weillin säveltämä Kolmenpennin opera, joka saa siis Kansallisteatterissa ensi-iltansa vapun aattona 30.4. Tervetuloa ja jatkuu toivottavasti pitkään. Tämähän oli mainos TV. Nyt vielä kerran se asia. Kiitos. Hailla hampaat, julmat suuret, niitä piiloon ei se saa. Mutta mäki julman puukon kyllä saattaa piilottaa. Päivä paistoi sunnuntaina, maasta löytyi mies. Kulman varjoon viipin mäki, syyllisen hän yksin ties. Nyt ei kertomaan, vaieten myös Puukkomäki pitkin rantaa kulki vaan. Nuori kaunis leskivaimo painajaisen nähdä sai. Voisi sen kai, puntan aikaan liekö ollut, mäkin tietää, voisi sen kai.